Tässä videossa masennutaan ja ongita. Tuo on vettä. Joo, se on homeista vettä. Siinä on kipinä jäänyt jumiin varmaan tuohon väliin. Näyttää siltä, ettei hyvältä näytä. Ai. Oi. Mutta kyllähän se on pata pois keulilta ja purkuun ja siinähän se sitten lohdut sieltä. Mikä se on? Se on tämmönen vedenalainen auksepio. I'm under the water. Yes. Säästetty vähän. No niin. Tulee siellä. Lattia meillä ei ole enää huomenna. Onks tuo mitään veden poistoreikää? On, tos kato, tos kun se on noin tuuppaa auki. Noniin, kato, poistoreikä. Jos oltais oltu fiksuja, niin oltais siirretty tää tuohon kaivon kohdalle, mutta luojan kiitos ei ole fiksuja. Jos olis ne silmälasit, niin nyt niin tässä olis vuodeksi näitä liinoja. Joo, ja ne on valmiiksi kostutettu. Näitä on märkäkään enää, kun vedet häviää sinne. No ei, tää kuivuu ensi sekunnin. Niin pakko laittaa tää umpeen, kun alkoi homehtuu miesten lisäksi tää maisema. Niin... Kokeillaan, lähteekö tää käymään. Jos me saadaan tähän virtaa, ja jos tää on teknisesti, fyysisesti hyvin voiva, niin saatamme yrittää käynnistää sitä tällä videolla tänään. Hätävilkut päälle. Joku on kuivunut. Joo. Ei todellakaan. Nyt sytty valoja. No nyt jos me ollaan oikein kovin jätkin, niin mä kokeillaan suoraan sitä käymään. Aatteli nolla. Bensapumppu ainakin hörähti. Se tunnistaa kytkimen, mut ei suostu starttaa. Ei tuu rammarinkaan virtaa vai? Valot sytty siihenkin, kun vähän painen. Kyllä tää on aika sekasin. Mä tekee ihan mitä sattuu. Kaikille Mustang-ihmisille tiedos, niin täällä kuppitelineen alla on avaimellinen lokero, kun auto ei tunnista sitä avainta. Jos batterit loppuu tai muuta, niin se laitetaan tonne. Ja tämmöisessä kyseisessä autossa, niin... Ei vaikuta mitenkään. Täällä ei mitään merkitystä. Ei, nyt tapahtuu taas jotain. Joo, kyllä se primaa tuolla, että kun tämän avaimen heti tonne ja on mennyt hetki aikaa, niin se kytkinpolkimen pohjan painamalla se primaa linjan. Polttoainepumppu pyörähtää. Mutta mitään muuta ei tapahdu. Eli joku ongelma meillä on läsnä. Katsotaan vähän tänne kyynärnoja. Puhelintelinen. On muuten toho. Hyvän näköinen. Pastel Carter, sähkötubangi. Escobars. Kaksipuolista teippiä. Se on tarpeellista. Lisää linssin puhdistusliinoja. No niitä ei vielä ollutkaan. Säilytyspussukka. Onko se sisällä jotain? Melkein tekisi mieli sanoa, toivottavasti. Tyhjä. Siinä se. Ei muuta. Joo, no mitäs toi hanskalokero siinä? Otetaan hanskakseen. Se on vähän paperworkkiseen. Joku on lähtenyt faksi. Kyllä hanskat tiennyt ja ajaa Fordilla. Tämähän on melkoinen asiakirja saa. Oho. Buyer's Guide. Remainder of Factory Warranty. Mikä se on? Tarotkortti. Oho, jumalauta. Selvä. Mikä se on? Hei, en oo vielä kattonut, mutta paljon vetoa. Niin tää on linssien puhdistukseen. Ei ollu. Extra strong air freshener. Ah, no kuule, painappa sitä vähän sinne. Noniin, suihkyppä vähän, että jos toi homehaju häviää. Jumalauta! Toimiiko? Mennen! Mitä maksaa uusi Mustang Amerikassa? 3750, ei paha. 37 000. Ah. 300. GT Performance Package Spoiler Delete. Ah, niin tää on nyt sit Performance Package kanssa. Joo, no olihan se, noin jarrut oli siellä. Joo. 3.73 torseeni taka-akseli. Ujuma. Cloth seats with 6-way power. Elikkä siis... Mistä tästä clothia on? Tässä varmaan. Määnturtli. Määnturtli. No mitäs nyt sitten? Nyt meillä on niinku virtaa johonkin saakka, mut sit se jää johonkin. Joo, no. Nyt aletaan perehtyä. Alkaa noin 16 000 tunnin ordeal. No positiivista on se, että se jotain virtaa on, että se ei ole niin kuin aivan mykkä. No joo, mutta en tiedä. Kyllä se nyt aika negatiivinen
tila, mutta toistaiseksi on vielä ainakin sen suhteen, että se niinku starttaisi. Mä ei ole kyllä yhden yhtä sulaketta vielä katsottu, että voisi olla, että sieltä joku palanhukki. On mahdollista. Meidän vedethän täällä on ollut jossain kohtaa, siis on sen verran tota, savea tuolla. Sulakkeet on kaikki ehdet, paitsi nuo pienet on kattomatta, mutta... No, ainakin ehjältä näyttää. Joo, olisiko se ruokatalo aika sitten? Tässä vaiheessa. Se voisi alkaa olemaan. 2 päivää sitten mentiin syömään ja nyt ollaan taas täällä. Tänään ohjelmassa katsotaan tulpareijasta sisään. No, tilanne on fataali. 2 päivää sitten aloittiin katsoa tätä, saadaanko mitään käyntiin ja no ei ole saatu. Nyt varustauduttiin paremmin. Aktiivinen suodatin, koska tonne ei vaan ihminen voi mennä. Tuli aktiivinen sosku tota. Keuhkoputki muurautui umpeen noin 25 minuutin tarkastelun jälkeen tuo sisällä ja hommattiin vähän hazmat varusteita. Nyt lähdetään siitä, että katsotaan reiästä sisään. Joo, pyöritetään vähän konetta ja otetaan tulpa kynttilät ylös ja... Jos vaikka sattuisi käymään niin, että saadaan sen verran virtapuoli kuntoon, että se lähtisi pyöriin, niin sitten sitä uskotaisiin ehkä pyörittää. Virtapuoli ei nyt näytä siltä, että se on lähdössä kuntoon, mutta jos sattuu käymään, niin... Ongelmat alkoi heti. Miten, siis miten tää pelaa? No se liikkuu ees taas, niin kuin näetkö tota. No joo, mutta miten se kuka pyörittää tota? No siellä on räikkämekanismi, se on räikkä. Toi vaspattaa tossa noin ristiirastiin toi palikka ja... Mä ymmärrän, miten se mukaan saat on pyörimään. Haluutko käyttää tätä sähköstä? En mä. No sä saat ihan kaikessa rauhassa tutustua. Okei. Okay. Saanko tähän jonkun semmosen jutun, millä mä voin pyöritellä jotain juttuja? Oho! Äijä nappas poikki toi. Joo. No, tutkitaan tätä myöhemmin. Laitan sen tähän. Joo. Oi oi, täällä on aika... Oho! Täällä on ollut veet. Täällä on... Onko ollut raskaat veet? Pystyisitsä kuivuun? No, nää on ainakin kuivunut täällä. Pystytkö no niin. Kuivuun tota noin vähän vähemmän teatraalisesti? Ei. Se lähteekö sekin tolleen vaan? Joo, joo. Kato, nää on kaikki tässä. Niissä on aika paljon tämmöstä mähmättiä. Se olisi varmaan kiva, että tää mähmättiä menisi tonne moottoriin. Kuinka paljon tämmönen puola ottaa niinku kosteutta? Mitä on? Sehän on pakeliittiin valettu, kato näeks. No kävä nyt sen nää. Arvo, mikä tää on? Se on aktiivihiilisuodatin. Ei oo. Se on vastapaineanturi. Ei oo sekä. Se on, oota nyt, se on joku alipaineeseen liittyvä asia. Eihän se ole alipaine puolella, kun se on ennen kaasuläppää. Joo. Se on EGR. Pakokaasu takaisin kierrätys. Onko oikeesti? Kumine. Ei ollut EGR. Pakokaasu on kuuma. Tää sulas. No, mikä se sitten? No, kuten arvoa saatoit päätellä, niin ei. En tiedä, mutta okei, haluutko arvaa mikä tää on? No mä arvasin aika monta kertaa. Mut kato mihin se menee. Tää menee imuputkesta. Kabiini. Onks tää vittu... Tuottaa mikä tuo imuääniä konehuoneesta? Siis tuottaa ääntä. Tästä tulee moottorisoundi tonne hyttiin. Muistan, kun ostin ensimmäisen kutoskoneen se Pemari joskus 15 vuotta sitten. Painoin vapaavirtaussuodattimen. Ja muistan, kuinka ajelin 2-litrasen M50 ja fiilistelin, että imuäänet kunniaan. Nyt en välttämättä tekisi enää samalla tavalla. Riko vaan mun auto, eihän siinä mitään. Kato. Aivan, ui no niin, ja pää paskaksi. No eipä sillä paljon ole muutakaan tehty. Se ei autuaks ottee nyt tähänkään mennessä. Hei, nyt mä ajan tälle. Ui ui. Noin se vaan toimii. En ymmärrä, en käsitä. Se on savesa. No se on ollut märkä. Siis kyllä täällä vielä huoltoväliä vetää. On ihan helposti, kyllä. Kyllä se yhdetkin saat voiteta. Noniin.
Ai niin, jota me päästään nyt pyörittelemään sitä moodoria. Sen takia me tätä vähän tässä joo, purkasin. Joo, mä mietinkin, että minkä takia sä nyt purkasin niin innokkaan. Sielläkin on joku palikka. Okei, okay, tässä on resonaattori, paljon resonaattori oho. Tässä systeemi. Missä on vettä? Ai se on siellä putke. Se, siellä on tommonen... Okei, nyt voidaan olla kyllä melko varmaa, että moottorissa on vettä. Joo. Jos se on ollut niin korkealla, että tää resonaattori tässä imuputkessa on täynnä, niin mä väitän, että se ei mene tänne, jollei se pinta on tän yläpuolella. Jep. Ja täällä putkessa se vesi, missä oli kumminkin kaikki letkut ja liittimet äsken kiinni. Nyt hieman ehkä saattaa jännittää, että tulikohan vinokankinen moottori. Ei, mä uskon, että täällä on kuitenkaan ajettu sinne tulvaan. No ei, mistä vitusta tietää? Eihän se jää. Nyt jos olisi valoa, niin näkisi, että onko imusarjassa vettä. Oh, se on täynnä vettä. Joo. Ai saatana, no se ei ole kyllä hyvä. Joo, siellä on home... Toi on vettä. Joo, se on homeista vettä. Ui... Ui paskaa! Eikö tää ollut tota... Oota, kun mä mietin, tää oli, mikä sen title oli, tää oli, joo, niin oli. Salvage-title, joo. Flood. Juu. No, mut sehän nyt tulvii siis käytännössä toi moottori. No sanotaan näin, että jos se on tota myöten toi imari vedessä, niin tota, sitähän on sylinterit täynnä. No. Se on eri asia, että onko tää ollut parkissa, kun sitä on ruvennut sinne menee. Niin eli... Se, mutta ei tässä ole tälleen kyllä ajeta tällä moottorilla niinku metriikään. Ei tätä voi laittaa käymään, se on siinä. Juu. Se on koko... Pata auki ja putsis clean ja sitä rataa, jos täällä meinaa niinku sudittaa mitään. Joo. No ei tarvinnut nyt vissiin ajaa höntsää sit tällä ainakaan tässä. Ei oo kauhean kiva. Juu, eli siis tarkoittaa sitä, että jostain on ollut paikallaan ja tätä ei ole käynnistetty kertaakaan sillä, että siellä on pytyttäinen vettä, niin kanki voi olla suora, tai siis on suora, mutta sitten jos tällä on ajettu sinne veteen. Jos tää on käynnissä, kun on ajettu, vettä, niin siellä tulla, niin tulee hydrolokki, eli kun pytty täyttyy vedellä ja mäntä tulee vettä vasten, juu. Vesi ei puristu, niin sit se on niinku näin. Kyllä, ja kanki menee solmuun, joka sit voi tarkoittaa parhaassa tapauksessa myös sitä, että se kanki voi myös katketa. Ja tuo voi olla myös reikä kyljensä. Näyttää siltä, ettei hyvältä näytä. Oliko se oikeesti sitä mieltä, että ei siinä ole muuta kuin käynti? Juu. Mutta sinänsä on ihan hyvä, että se ei niinku sähköä puolesta hörähtänyt, koska jos sinne vielä on ajettu, niin me kun oltais pyöräytetty se tosta startilla pari kertaa, niin sit se kanki olisi ollut siellä. Niin, sä olisit ihan itse rikkunut. Niin. Tarkemmin ajateltun. Juu. No otetaan nyt vielä tota... Kulpat ylös. Otetaan vielä kynttilät ylös ja tsiikataan vielä kameraa sinne pyttyihin. Joo. Kun tunnelma, kuoppa on käsin kosketeltu. Mun mielestä hienoa, että sitä vettä on ihan kunnolla eikä vaan joku pieni kosteus. Joo, ei tarvi sillä arvotella, että onko se niinku ollut vedessä. Siellä on oikeasti olla sea bass. Jees. sinne kyllä kun siellä on joku ahve. Niin nimenomaan, sinne oikeasti voisi heittää nyt. Suoralla bros oikeasti kysyä, että onko se high-moottorissa. Nyt oh. Voi ollakin. Tuo on kyllä liian alhaalla. Täytyisi olla mersupelti. Sitten puolaa pois. Kuuluuko se pikkuinen lorina? Ei, kyllä se on. Ei, se oli kuiva. Näissähän on... Tiivistys. Tiivistys on aika hyväkin. Puolan, eikun siis tulpan poterossa ei ole vettä suoraan. Se on hyvä. Aika laiha lohto tässä kohdassa, mutta on joku paikka, missä ei ole vettä moottorissa, niin se on aina mukava yllätys. Siellä on tulva. Otetaan täällä. Loppuhun parista. Tadaa! Ei oo kahvaa tässä akussa. Oota vähän. Mä lähden ensin pariksi tunniksi reenaa sormivoimia. Oho. Noin vain. Oho kaveri. Reeni tuot tulosta. Onko se päivä Hesari? Joo. Sen verran lehtiä. Jonkun verran täällä on tämmöstä joutomaata. Nyt jo. Tadaa! Tää on jotenkin mukavan modulaarinen systeemi. Tää niinku.
Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Siis mä oon tutkinut näitä paljon. Ja aivan, siis modulaarinen on se asia, mitä mulla tuli ensimmäisenä mieleen, kun mä tämmöistä kojottiin ensimmäisen kerran katoin. Hyvä, että sä oot samaa mieltä. Kyllä. Mukava kuulla. No, sun pakki sekasi taas. Miten oma vitsi onkin aina niin hauska? Lähdenkin tästä. Oh, toi on kyllä tekniikka tommonen räike. Ei siinä nyt tässä kohtaa mitään tehnyt. No, mutta on tekninen laite. On hieno. Miltä näyttää hän? Aika huonolta. Onko oikein? Oho. No lähinnä, että siellä on kyllä ollut save tuolla. Vaikkei se nyt on märkä, niin kyllä siellä on vesi ollut tuollakin. Niin kuin ihan tuolla. Joo. Tuolpa reijässä. Oi, oi, oi. On kyllä. Ei, tää on paljon parempi. Mitä se siinä? Ai joo. No mun silmä näytti ruosteiselta. Mut jos se mä ihan väärin näen, niin tossa on jotain ihan tommoset niinku mähmää tossa kärkivälissä. Ei sekään. Oho, on muuten. Siinä on tommonen, no siinä on kipinä jäänyt jumiin varmaan tohon väliin. Tohon pyttyyn Matti ei tarvi tuota kameraa, että onko siellä vettä tuo pytys. Siellä on vesi. Vettä ihan niinku virallisesti tulpasasti. Joo. Se on täynnä vettä. No mut hei, ei tässä on mitään. Nyt kun tässä on nämä reijät auki, niin me käännetään tää katolle, niin se valuu pois. Joo. No sehän on ihan hyvin ajateltu. Joo, ensin vaihdetaan tästä ehjä katto tuohon toiseen. Ja tähän tää rikkinäinen. Niin sit kun me pannaan se katolle, niin ei mene edes katto hajalle. Ei oo pelkkä hattuteline. No. Haluatko sä vielä katsoa sen kameralla vai uskot sä, että ne on täysin? Kyllä me voitais katsoa kameralla, että onko ne kuinka ruosteessa ne mitään kamat siellä sisään. Eihän merivesi mitään ruostaa. Ei niin. Sehän on makea homma, kun pajotetaan näistä pari viimeisen päälle kilpuria sitten. Hieno homma ostaa tämmönen tuore kori. Äijän pedit ruostuu muukin. Pari vuoden käytön jälkeen. Joo. Runkoiset on hävinnyt, mitä tehdään? Myydään Ford Mustang 2017. Vettä on. No sen näkyy sieltä, joo. Vesi on siis tulpareen tasalla. Joo. Tutkimusmatka alkakoon. No niin. Ai. Ai ai. Oi oi. Ai ai. No niin, nyt ollaan sivukamerassa. Nähdään, kato venttiili. Oho. Kyllä se on tota... Tätä ei kannata pyörittää ollenkaan. Joo. Siinä on sylinteriseinämä. Ai ai. Tekeekö tässä nyt vielä pelin kuitenkin? No totta kai tekee, mutta kyllä tämä melkein voisi väittää, että avata tarvii. Ihan tälleen siis jotain näitä joskus vähän moottorihommia tehneenä, niin no nyt se jäi jumiin tonne. No niin, no mut hei, rauha ennen siellä. No niin, nyt tähti liikkuu. Siinä on yksi venttiili. On tosi pahan näköinen. Aika mähmäs on toi reuna. On. Siinä on vähän puhtaampi venttiili. Tuossa on vähän venttiili auki. Tää on ihan kuin merirosvo luola, kato missä oltaan sisällä. Onko se aarearkku? Mut kato, tässä on kaikki. Tässä on yhtä muuta venttiiliä kuin myynti-ilmoituksessa. Joo. 4 per pytty. Mut en mä kyllä tätä liikuttais mihinkään ennen kuin tää vaan puretaan. Joo, öljykorkistissa. Öljykorkista sisään, joo. Tuota pääsistosta. Ei se tosta kummeni varmaan. Tuo moottori tietysti silikoonia. Pursunut, kato tuosta väliin. Ei kyllä sitä sopivasti, kun se tulee vähän yli. Joo. Ei mitään näitä päästä kauhean syvään. No. Niinku toi jakopää ei ollut täynnä vettä. Mut siis sulla on moottori, kojottimoottori, mikä on ruostunut. Ostin uuden auton sen takia, ettei tarvitsisi olla ruosten kanssa, mutta tää onkin ihan uudenlaista ruostetta tämä.
Joo. Tässä nyt kyllä eskaloituu tää tulvahomma siinä määrin, että sitä vettä on joka puolella. Joo. Käytännössä kun sitä on tuolla, niin sitä on myös huohottimesta mennyt sisään vaihelaatikkoon perään. Aivan varmasti on myös siellä. Mutta täytyy muistaa, että sähän ostit projektin, mikä puretaan nyt. Ja sitten vasta kasataan. Mutta kyllähän se on pata pois keulilta ja purkuun ja siinähän se sitten loput selviää, että ei se. Joo. Muutenhan sen käyttämistä ei mikään estä, että kyllähän se sitten puhistuu sit osa kerrallaan. Niin kyllä. Niin ja kuitenkin tarkoitus vaihtaa kaikki. Niin onhan toi vähän semmoinen, niin kuin, että jos tää olisi ollut täysin kuiva, niin esimerkiksi kansitöitähän sä, tai niitä ei ole tarkoitus tähän tehdä niin juuri ollenkaan. Todennäköisesti kansille ei tehdä mitään, vaikka tää ahdetaan, niin ne menee nokisten mietiin, mutta no, jos ne vaihdetaan, niin sitten tietysti joo, mutta nyt tuohon tarvii tehdä ihan täys freesaus. No, kansi sitten ihan paljon hommia. Juu, eikä se nyt vielä niinku, en myisi maata, niin sitten jos siellä on semmoinen, on tässä nyt semmoinen homma, että aikatauluteknisesti toi vähän muuttaa asiaa, että me voitais aikatauluttaa tuohon lähemmäksi kuin kauemmaksi tulevaisuuteen tämän patin purkaminen, jotta se saa ton korrosion pysähtymään. Totta. Mutta siis niin, eihän tässä hätä ole tämän näköinen, koska aikaa on. Joo. Molemmat autot on tarkoitus tehdä valmiiksi 24 keväälle. Hoidellaan muita prokkiksia sitä ennen ja näitä sitten aktiivisemmin siihen mennessä. Mutta pikkuhiljaa ruvetaan tekemään ja 24 keväällä sitten testit ja startit ja homma. No, nyt me lähdetään himaan. Joo, tää on nähty. Tää oli valmis. Joten näkemiin ja kuulemiin. Hey.